elämänsä monet kertovat. Kuinka kaikki pois on palaneet, mikään ei enää ole pysyvää. Kuka vois kertoa, mikä pysyvää nyt elämässä ois? Ken voi uskoa, hän kyllä kestää kaikki myrskytuulet, jotka ahdistaa. Sana lupaa lupauksen, toivon tulevaisuus Jeesuksessa on. Pian saapuu päivä ihmeinen, jolloin kotiinkaan minä saan. Siitä turvallisuuden ja rauhan saan. Minä en luotamaan, kaikki katovaisuus pois on aina. Tästä kerran jokotuinen pyhien Jeesus kutsuu armon antaa. Sanottaa tästä kerran jokotuinen pyhien Jeesus kutsuu armon Alko minun